Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa valintojen maailmaan. Tässä vieressäni näette aikuisen miehen, joka on valintansa tehnyt. Elää nyt tulee häiritemmä. Ulta! Nyt et tuu häiritemmä, minun munna repin! No! No niin. No elää minun munna revin nyt! Mie tuu kohta! Mie tuun kohta, et nyt Harry, kun mulla on tärkeä peli. No joo, on. Ei, minulla on iso, mutta ei tarvi sitä tulla ravistelemaan siihen. Yksi pieni ankka lähti leikkimään, vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi, että quack, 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 mut ei yhtään ankkaa tullut takaisin. Silloin isä ankka nosti päänsä kaislikosta ja sanoi mahtavalla äänellä: voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan! On tämä saatana! Ja niin kaikki ankat tuli takaisin. Naisten huoneen seinällä oli penis. Kenenkä sukueli tämä on? Minä kysyin. Kenenkä penis oli naisten vessan seinällä? Kenenkä peeniksen kopio oli naisten vessan seinällä? Tässä peeniksessä on selkeät tuntomerkit. Ja nyt ne elimet tänne ja sassiin! No voi helvetti. Pasi Viheraho maistaa 80% verkkiä. Tätä mä pelkäsin oikeesti, kun mun verkki. Hyi helvetti. Jo helvetti tässä etukäteen joku vitun tötterä tässä esikatselukuvassa. Ja toi valkoinen mälli, mikä lilluu, tai se tässä esikatselukuvassa lilluu, niin se on varmaan taas pervaan. Otetaan härkää sarvistakin. Maistetaan. Vittu. Ja oikeesti tää on. Fyi, jumalauta vittu. Jumalauta. Ei. Vittu, hyi vittu. Häkkiä saatana, pikkukakkonen näkymä. Mitä sä muuten teet? Analyysiä yhtiön tilasta. Tää on hauskalta. Joo, tää on hulvatonta hommaa. Mitäs mäkin kokeilisin? Sori, meillä ei ole täällä A3. Ja sitten aloitamme koekysymyksen. Mikäli vastaatte oikein seuraaviin teknisiin kysymyksiin, olette valmistunut insinööriksi. Ja kysymys 1. Onhan autossa kondensaattori? Onhan. On. Erinomaista. 10 pistettä. Ja toinen kysymys. Myöntävästä vastauksesta 10 pistettä, kieltävästä 0 pistettä. Ja kysymys kuuluu. Mitä mieltä olette automaattivaihteesta? Kyllä. Juuri niin, 10 pistettä. Olette läpäissyt tutkinnon ja nyt voitte avata diplomin paperinne ja lukea sen äänen. Lukekaa. Joo. Diploni. Te olette nyt diplomi-insinööri. Niin. Joo. Te olette nyt diplomi-insinööri. Ja kato, alla nimet ja kaikki! Niin. No, mitä sanotte? Nyt tämä jätkä lähti taas! Before time began, there was the cube. We know not where it comes from. Only that it holds the power to create worlds and fill them with life. All right, we got a good one today. We all know the old school game Whack-a-Mole, right? Whack-a-Mole, this is Whack-a-QB. And so began the war. A war that ravaged our planet until it was consumed by death. And the cube was lost to the far reaches of space. Taputtakaa kaikki, kenen on käynyt silleen, kun te menette bussiin, juoksette siihen, niin just kun te olette pääsemässä siihen pysäkille, niin silloin ne lähtee. Mutta oikeasti ne on pakko saada sitä, ne on varmaan se ohjaamus silleen. Ei vielä. Ei vielä. Nyt. Ja siis ne lähtee.
Mitä sinne on pakko saada jotain, pääsee varikolle kerskailemaan kuule muille bussikuskille. Monta setit enää pysäkille. Mä jätin 4, miten sinä? No niin, tästä se lähtee. Rippikoulun ryhmiin jako siis. Hei Sanna, tässä olisi vielä muutama. Vemma. Sulle, että sillä lailla. Älykääpiöitä täällä on. Miten niin? Käytävään kantautui aivan selvää älämölöä. Ei pidä paikkaansa. Juman kautta täällä on taas ollut muutaman päivän tällaista sumua niin saatanasti, että taas alkaa sumua oleen jonkun verran, että näkee eteensä kulkee ja tollasta. Eli tästä lähdetään liikenteeseen sumuissa tunnelmissa. Lähdetään perjantain 13. päivää liikenteeseen. Lätkä, jätkä, Ville, kaikki tytöt kuola. Kissa tappelee siitä, kuka saa olla senkaa. Mimmi tytke, kaikki mimmi pitke. Jokainen niistä haluu palaa. Lätkä, jätkä, Ville. Bernie is our sausage maker. He's our Wurstmeister. He's classically trained. He cares tremendously about the product. When you eat a sausage from me, I'm behind it. It's not anybody else. Ja nyt sään sekä urheilun pariin uutisista näkemiin.